No niin. Yo, what's up? Me ollaan Anttu Boyn kanssa täällä autossa. Ja it is. Mulla, it is gang. Mulla on uusi kamera. Ei kai tässä. Joo, 5x5 quality content video tästä tulee. Röyhkistä. Tässä on meikäläisen auto 5x5 ja meillä on täällä uusi kamerakin, niin tää näyttää varmaan silleen niin kuin semisiistiltä. Mutta joo, semmonen 1.8 Ford Mondeo. Mä voin näyttää teille, kun mäkin kuitenkin kyselee. Tää on jännä muuten. Täällä on tää meidän Fordin logo. Niin tätä ei avata tuolta sisältä, vaan niin kuin näin. Tää on ihan vitun läppä. Menas. Ai, mä tarvitsin 2 kättä tähän. Siinä on, tää, mä en muista, tää on kaikista laiskin Mondeo, mikä on mahdollista, kun on. Tää on 1.8, sitten on 2.5 ja 3.0, mutta tää ostettiinkin vähän tämmöseksi kauppakassiksi. Siellä se meidän moottori istuu. Siellä on, brum brum, menee tommonen hieno sininen viiva. Mutta mihinkäs se menee? Se on mysteeri. Siellä on nainen. Mä voin näyttää teille. Täällä on tämmönen, mun mielestä oli läppä. Mun pitää avaa peräkontti. Miksei se auki? Noin. Niin, tulin tätä lapiota näyttämään. Täällä on tämmönen lapio. Ihan siisti. Ei vaan tota... Wow. Täällä on kanssa sateenvarjo, mikä ei näy, mutta edellinen omistaja nosti tänne sateenvarjo. Täällä on tämmönen. Mä en tiedä mikä tää on, kun me mentiin ostaan tätä. Ei siis oltu mainittu myynti-ilmoituksessa tai missään, että täällä olisi subbari. Ja sitten se vaan on täällä. Tämmönen näin. Mä en tiedä mikä tää on. Tää lukee, jos joku tietää, siinä lukee tarkenna homo. Red line. No niin, tarkennas nytte. Mä en osaa käyttää tätä kameraa. Red line. Ja watteja on 3600. Täällä lukee 600-1200 wattia, tuolla lukee jotain CD Audio 700 series. En tiedä. Kyllä se aika paljon jytisiä ilmaiseksi subbariksi. Ai, on se siistiä, kun on kamera. Ja tässä on tietysti Mondeo täältä sisältä. Näkyykö noin kilsat, vaikka se on pois päältä? Tällä on ajettu 205 000, mistä mä oon ajanut 1000. Mä tosiaan tän viime viikolla hain. On kaikki ajotietokoneet, laskee paljon kun bensaa on jäljellä. Ja meillä on täällä radio, mihin saa Bluetoothilla puhkan kiinni. Ja kaikki ilmastoinnit löytyy totta kai. Sitten tietysti kaikista hienoin, tää edellinen omistaja unohti tänne aurinkolasit. Haluatko sä Alisa demonstroida näitä? Voitko sä demonstroida niitä? En. Mulla ei ole silmiä. Damn. Himo siistit aurinkolasit. Nyt tietysti noista kaupanpäällisistä kaikista siistein. Täällä on aurinkolasit. Toinen kaupanpäällinen. Se unohti tänne kynän. Se on ihan itse. Mut joo, kyllä se popittaa. 110 heppaa, eli hullu tehopeli. Täällä on tosiaan, tuolla on tupakan sytyti. Tai, no, sit saa vaan virtaa. Täällä on lämmitetyt penkitkin. Tää on siisti. Mulla on toi, mun näyttö sammuu, koska mulla ei oo siinä sitä aikaa, mut täällä on, siis takanakin on sähköikkuna. Niin me pystytään, kun tuolla on karpalolon kerro, niin me pystytään avaamaan niille ikkunat, jos niille tulee liian kuuma. Karpalolonkero. Joo. Do we do driving test tähän loppuun. Eikä tässä on muuta selitettävää. 1.8 Ford Mondeo. 110 meidän kauppakassi. Ja on sähköikkunakin. Kattokaa nyt sitä. Se ei näy. Kattokaa, siellä on sähköikkunat. Ai juma, että on. Tässä on tää meidän Mondeo. Mitä täällä on? Miksi täällä on muovipussi? Sä kysyit jääkäsin. Ah, jännä.
No mut tässä on meidän Mondeo. Siellä niin, siellä on kaikki valot. On kaikki luistonestot ja semmoset. Penkin lämmittimet, subbarit, popit, Bluetooth-audiot, auksit. Sulla on likaset housut. Tää kuvaa niitä. Copyright 5. Joo, täällä ollaan. Siellä on traktori. Huomaa, että ollaan Pornaisissa. Kävin tänään Itiksen parkkihallissa. Se oli mielenkiintoinen kokemus. En ole enää ikinä menossa Itiksen parkkihalliin. Siinä on jatka traktorilla. Tää on niinku ois pälkäneellä. Niinku ihan oikeesti. Tässä meillä on hidastetöyssyt, mitä on Pornaisissa ihan. Mihin sä kuvaat sun jalkoja? Wow. Tää on tää meidän halpa ja hieno kauppakassa. Heitä MP Mondeosta. Neljä kautta viis. Se on melkein 5/5. Mikä tässä vie se yhden pisteen pois? No kun tää ei oo Bemari. Se on ihan hyvä. Tai Lamborghini. Niin. Seuraava auto on sitten Bemari tai Lamborghini. Tai Tesla. Tesla. Tai ei ehkä sittenkään. Teslalla kun niitä naisia saa sitten. Voit sä kuvaa, tässä on tämmönen Wild Child Wunderbaum. Mä sain sen mun äidiltä. Wild Child. Mun luomiväri paletissa sen yhden pinkin sävyn nimi on Wild Child. Nice. Ja sen teleskooppilapi on tuolla takakontissa, mä näytinkin jo. Se on aika siisti. Joo, se on semmonen. Tää mun uusi kamera. Voitteks te ratee, miltä tää mikki kuulosti, koska toi tuli vaan niinku kaupan päälle siellä Gigantista. Ja se maksaa joku 40, mä en tiedä onko se hyvä mikki. Tuollainen on aika tuulista, niin se, mä en tiedä ottaako se tuulta kuin paljon, vaikka siinä onkin tommonen tuulisuoja. Ja sit mä tulin vielä tähän, ihan vaan että alaikäisiä niin mä hallussa pidän nyt laillisesti tässä alkoholia. Ihan vaan että kaikki alaikäisiä Mut joo, en oo koskaan välittänyt silleen paljon autoista. Että toi on tommonen niinku kauppakassi, että mä käytän sit rahat A2. Et siksi on hidas. Ja ruma. Ja Ford. Oho, tää on jännä kamera. Näytä ryppyseltä tässä. Tää ei ollutkaan hyvä ostos. Tässä näkyy niinku oikee minä. Tää ei oo yhtään hyvä. 3/5 ja puoli, mitä tää tekee. Jännä.